39. 39. Kvarna auto. Puhjennut rengas. Gdje je sljedeća benzinska postaja? Missä on lähin huoltoasema? Probušena mi je guma. Minulla on rengasrikko. Možete li promijeniti kotač? Voisitteko vaihtaa renkaan? Trebam par litara dizela. Tarvitsen pari litraa dieseliä. Nemam više benzina. Minulla ei ole enää bensiiniä. Imate li rezervni kanistar? Onko teillä varakanisteria? Gdje mogu telefonirati? Missä voin käyttää puhelinta? Trebam vučnu službu. Tarvitsen hinauspalvelua. Tražim radionicu. Etsin autokorjaamoa. Dogodila se nezgoda. Tapahtui onnettomuus. Gdje je najbliži telefon? Missä on lähin puhelin? Imate li mobitel sa sobom? Onko teillä kännykkä mukana? Trebamo pomoć. Tarvitsemme apua. Pozovite liječnika. Soittakaa lääkäri. Pozovite policiju. Soittakaa poliisi. Vaše dokumente molim. Paperinne olkaa hyvä. Vašu vozačku dozvolu molim. Ajokorttinne olkaa hyvä. Vašu prometnu dozvolu molim. Ajoneuvopaperinne olkaa hyvä.